Torstai, arkilenkki-ilta. Kello on jotakin 4:30 aikaan tai vastaavaa. Katoin säätiedosta, että tänään jos koskaan on järjestettävä aikaa niin, että kerkee heti työpäivän jälkeen hyppäämään pyörän kyytiin ja nauttimaan valosta. Loppuviikko näyttää taas aika synkältä ja sateiselta. Päätin lähteä tänne katsoa Vantaanjokea. Kuinka siellä on pinta noussut ja onks meillä sillat paikallaan. Pinta on laskenut aika paljon siitä mitä on kuvia näkynyt somessa. Viikonloppu taas taitaakin nostaa pinnan takaisinpäin. Moro. Yli vaan. Joo. Täällä vähän niinku talvi on rikki. Sen verran jäi vaivaamaan noin Vantaanjoen epäonnistuneet yrityskerrat. Pitää kokeilla toisesta suunnasta sitä kanssa. Nyt on kuitenkin aika helppo keli mennä, se ei ole märkää. Ja vaikka ne puut on vähän hileisiä, mutta ne on semmosia aika hyvän kitkan tuntuisia. Ei ihan niin pitäviä tietenkään kuin kesällä, mutta pitäisi kyllä olla ajettavissa näilläkin taidoilla. Katsotaan, jos video onnistuu, että ylitys menee puhtaasti, niin laittakaa ihmeessä jakoon teidänkin yrityksiä ja onnistumisia. Mä uskon, että siinä on kuitenkin se jyrkä rinteen nousukin, niin on aika monta kuskia, ketkä sen pääsee ylöskin, riittää reisi ja tasapaino itsellä tuskin riittää, mutta vähästä voisi yrittää myös pitää tavoitteena, jos nyt pääsisi yhden kerran ehjästi ton ylös. Keli on kyllä ihan mahtava. Harmi, että sääennusteet on niin huonoja. Tää rinne ei kyllä mene ylös. Täällä on pysynyt yllättävän hyvin maa kovana ja jäisenä, ilmeisen hallaherkkää aluetta. Lähestytään Käräjäkoskea, Vantaanjoki, Käräjäkoski tässä Riihimäellä. Itse asiassa ollaan Aosjärven puolella, mutta ihan rajoilla.
Ei se tunnu menevä. Enempää ei jaksa. Nyt on kengät murassa ja pikkurilli litistynyt tuon pajun väliin. Ehkä mä jatkan matkaa, muuten mulla menee koko ilta tässä. Tosta kai kyllä ajamalla me. Mieli tekis kokeilla, mutta tänään on näytöt ollut aika heikkoja, niin jätetään väli. Vai. Täällä häntä meni tänään. Vaikka ei ollut edes ihan kunnolla jäässä, oli pehmeä pohjalta. Siirtymätaipale tuolta Uhkolan kioskin suunnalta Suonummen majalle tästä vahteristo ulkoilualueen lävitte. Tullut ihan pari kertaa. Olikohan toissa kesänä jollain yhteislenkillä. Silloin oli pelkkä fatbike käytössä. Nää on tässä lenkkien varrella, mutta nää on vähän semmosia leikkipätkiä, mihin ei siinä maalta pitkin lenkillä pysähtyä leikkimään. Tää pitäisi käydä kyllä useammin ehdottomasti. Aika tuli vastaan, nyt on palailtava takahikijälle. Piti käydä toi Uhkolan jälkeen vielä tätä heittää tonne Hatlammin suolen lenkkiä, palailla sieltä Karhin kautta takaisin. 2 tuntia alkaa olla sulanut, kun tossa tuli leikittyä vähän pidempään kuin piti ja hämärä tulee ja illan aikataulut vastaan. Vedän suorinta reittiä tästä teitä pitkin himaa. Sitten ei muuta kuin saunan lauteelle ja päättelemään päivää torstain osalta. Ei muuta kuin seuraaviin seikkailuihin. Katsotaan, josko tässä kelitaan tässä myötä, että pääsis tekemään viikonloppuvideoita lähiviikkoina.
jostain muualtakin kuin näistä lähiympyröistä. Tonne poronpolumaisemiin olisi kiva mennä kans, kun osuisi semmonen kirkas pakkassa. Ei muuta kuin hyvää tulevaa viikonloppua.